erotaso Juha Huskonen tässä ja Oliver Rivanaisen kanssa. Tänään me tehdään Brain Blaster haaste. Meillä on tää Brain Blaster Brain Cellsia ja Brain Blaster Candy Spray Applen. Mä otan enkä Candy Spray. Joo. Elikkä aloitetaan tästä Candy Spraysta. Mä maistan aikaa. Eikö maista sä vaan aikaa? Okei. Mistä tulee? No. Onko paha? Hyvä. Ei paha. Hyvä, mutta ei paha. Maistuu Appleet, mutta ei oo niinku... Ei se niinku se... Niin, Brain Blasterit ei enää oo semmosia. Niin kun... Ei niitä tehdä edes enemmän. Ainoastaan ne kändikset on pahempia. Niin, mä tykkään niistä. Kun ne kohta siirtyy näihin Brain Burnerseihin. Sulla on lisää saksia. Joo, mä voin hankkia. Hankkiin. Käyt sä ostamassa kaupasta? Joo, osaa kaupasta. Iso. Moro. Niin sit mä ollaan Ollin kotona täällä. No ainoat sakset mitä löytyy. Joo, nää on hyvät sakset. Tehdään hieno kuvio. Joo, tehdään hieno kuvio. Kato. Tehdään hieno kuvio. Täällä ei tuossa sokmaissa. Eikö? Mä otin tossa vähän toista. Tää tuoli vähän menee alas. Alas on. Ketä kiinnostaa? Siinä on tahmeita. Kaksi kerralla. Tai ekana yksi. Näitä vähän meitä. Ei nää. Vähän niitä alussa kirpasen. Ei nää sille oo pahoja. Se ei oo yhtään paha. Siinä alussa vähän. Vai mitä? En nyt tiedä. Se joo vähän, mulla ei se on niinku No. Sittenkin me vaan syödään jotain, joka ei oo paha. Mä pistän nää tähän. Jo laitetaan kahtiin. Ei. Kahteen. Ei. Sitten. Ekana. Yeah! Me pistetään 3 tämmöstä suuhun. Ja sitten pistetään perään tätä. Okei. Sopii. Mä aloitan. Vähän kirpasen, mutta ei niin paljon. No. Joo. Noin. Hyvä, mutta ei. Ihan turhaa sokeria tossa päällä. Vai mitä? Mihin sä meet? Sitten toisinpäin. Tää oota. Annetaan vaikka yksi. Hyvä idea. No. Vesi suuhun. Maistuu kyllä hyvältä. Ihan turhaan siinä on sokeria päällä. Vai mitä? No. Tää oli nyt tämmönen video, että jos tykkäsitte, laittakaa tykkäys. Jos tykkäsitte paljon, laittakaa suosikkeihin. Mua ei kiinnosta pätkän vertaa. Ja nähdään joskus seuraavassa videossa. Ja älkää. No saatte, jos ette tykkää. No, moro.